Karuska se etupuolella. Antila siis 80-32. Ja siitä Tero Pitkämäki kolmanteen yritykseen. 86-88 tuli toisella heittokierroksella. Nyt on ilmaa ja se on tosi hyvän näköinen heitto jälleen kerran. Sinne ai, miksi nämä sentit eivät nyt voi kääntyä meille suomalaisilla, ennen kaikkea Tero Pitkämäelle. Nakuttaa kaiken aikaa tuonne 86 metrin päälle ja nyt sinne lähestytään jo 87 metriä, mutta niin vain Veseli saa pitää kärkipaikkansa, jos nuo viivat ovat kohdallaan. Tuolla heitolla 87-17, 87-07 senttipeliä. Sieltä askel kerrallaan tullaan lähemmäs Veseliä ja sen tietää Pitkämäki itsekin, mutta vankistaa asemiaan kilpailun kakkospaikalla tällä heitolla. Ja siinä miehet keskenään naureskelee vielä. Lähelle. Ja voi olla niin, ettei Veseli enää kyllä tuota tulostaa pysty parantamaan, jos on polven kanssa ongelmia. Että hän saa kyllä jännittää joka kerta, kun Terolla on keihäs kädessä. Onhan toi aivan hirvittävä tuo Teron sarja jo tässä vaiheessa. 83-40 ensimmäisellä, sitten 86-88 ja kolmannella 87-07. Kyllä. Ja mikä parasta, se sarja on nousujohteinen. Hän oli äsken 29 sentin päässä Veselistä ja eroa on enää 10 tasaisen paudin taulukolla. 4., 5. ja 6. kierros riittää sen eron kiinni kuromiseen ja ohi menemiseen, mutta